Olemme täällä Rantasalmen torilla tapahtumassa, joka on osa Suomen suurimpia hirvipeijaisia. Ja täällä soppatykkiä käyttää Osmo Lyytikäinen, jonka tyttäret Senni ja Anne Lyytikäinen ja tyttären tytär Saana Pirinen ovat täällä näihin peijaisiin osallistumassa. Ja kuulin tuossa, että Senni ja Anne, te myös itse metsästätte. Näin on. Oletko Senni tänä syksynä päässyt hirvijahtiin? No vähän huonosti. Olen kyllä pikkuveljen kanssa olin passissa. Hänellä ei vielä ollut aseenkantolupia, niin on hänelle sitten ollut valvojana siinä. Oletko saanut kaadettua hirviä aikaisemmin? Kyllä, silloin aikaa sitten olen yhden kaatanut. Miltä se tuntui? Sitä on tosi vaikea kuvailla tilannetta. Se on semmoinen metsästäjän vaisto, mikä lyö siinä päälle ja sydämen sykkeen kuulee selvästi ja sitten on oma se hetki. Anne, mikä sinut sai innostumaan metsästyksestä? No kyllä se oli varmaan se, että isosisko kulki iskän mukana ja sitten ihmetteli, että mikä siinä on niin hauskaa, niin sitten piti lähteä kokeilemaan itsekin. Siinä sitä ollaan samalla tiellä edelleen. No mikä siinä on hauskaa? No se just, että siellä voi liikkua metässä ja olla sille omassa rauhassa ja just nämä jännityksen tilanteet, että kuulee, että hirvi on tulossa lähelle. Mitenkä nuori ihminen, sinä Anne olet 17-vuotias, niin miten nuori ihminen voisi päästä metsästämään esimerkiksi täällä Rantasalmella? No sukulaisten avulla ja tietysti täältä löytyy näitä kylän miehiä, jotka varmasti ottaisi sitten mukaankin. Et rohkeasti vaan lähestymään metsästäjiä. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Onko sulla nauhurikaan? Kato. Tuossa on koiraomistaja.